Onks siellä ketään? Miss mun uploadit on? Alright. Tervetuloa Tsiikan Antimakkoin joulukeittiöön. Tänään mä ajattelin tuunaa tollasen piparkakkutalon. Ja jengi sanoo, että se on hirmu vaikeeta. Mut ei se oo yhtään. Jos on niitä juttuja, mitä mulla on luonnostaan ja mitä te saatte jouluna, eli lahjoja. Alright. Mut tänään mä ajattelin tuunaa sellaisen tallin ja sellaisen seimen, missä on ainakin ne 3 viisasta miestä ja sitten se yksi aasi ja sitten jotain muuta sälää. No tietysti piparkakkutalon tuunaaminen vaatii tietysti alkuun totta kai skepan ja sitten munaa, että saadaan tästä piparista oikeanlainen juttu tulee. No me tarvitaan siihen tietysti sinappia, tarkoitan siirappia. Sitten tällaisia pastilleja, nää on jotain mitä nää on Ranskasta. Sitten tällaista valkoista töhnää, mitä levitellään siihen päälle. Sitten tällaista pientä skeidaa, mitä herputellaan tuohon päälle, jotain poppernikkelejä tai mitä nää on. Sitten on tietysti jauhoja, sokeria ja piparkakkutaikina. Tää on sunnuntai. Mä en ois itse asiassa muuna päivänä tätä osannut duunaakaan. Alright. Sitten pannaan piparkakkutaikina tähän. Sitten aloitetaan vetää täältä tätä siirappia, ranskalaisia, sunkostuketto, sitten tätä tohnaa. Tätä ei vissiin tänään laitetakaan. Sitten näitä pipperpoppeneita. Tätä skruutataan tähän päälle. Sitten tulee noita jauhoja. Ei tää mitään vaikeeta tosiaan oo, jengi vaan luulee. Ja sit sokeri. Alright. Sitten tää juttu vaan uuniin. Ja tsiikatkaa hetken päästä, kun mun talo on valmis. Alright. Nyt tää juttu on sit valmis. Tsiikatkaas tätä. Tässä on viimeisen päälle tehty piparista seimen. On 3 viisasta miestä jo oasti jo kaikkea tähtiä ja sitä rataa. Ei tää ollut yhtään vaikea duunaa tällainen piparijuttu. Sitä paitsi tuohan tää kivaa vaihtelua tohon arkiseen piirakkoon. Sitten ei muuta kuin kohti uusia seikkailuja ja sitä rataa. Uutena vuotena mä voin tuunaa sit vähän booliin, jos sitä nyt joulut jää. Hirmu hyvää joulua sulle sinne ja uutta vuotta tietysti myöskin tästä samaa kuumaa. Nyt musta tuntuu, että Ansela mä haluun torttua.